No niin, se on jakso 3. Viimeksi vähän kävi huonosti. Miska hakkas kaikkia nappeja ja jostain tuurista ja siellä tuli jotain. Mut hei, nyt lähti Soul Caliburit tässä näin. Sielun kaliberit. Joo, eli ottaa versus battleen sieltä. Miten kanssa saat hahmon sisään? Olla. Press start. No niin, nyt otti. Kenet mä näistä aloin? Nyt pystyy valita. Tää näyttää sen verran kovat jätkät. Voldo olisi ihan kiva. Cervantes. Etsi Olli Toore, siinä on kyllä niinku... No, siinä on kyllä sellainen äijä, että se olisi kyllä... Näin. Mikäs mappi me otetaan? Tää on random. Tää on kiva. Joo, random on kiva. Torture Chamber sopii meille. Torture Chamber. Mikä tää nappi oli mikäkin, nyt taas tulee tähän. Tää on aina tällä tähän, tavallaan. Mut tässä on tää kiva jännitys, kun kumpikaan ei osaa yhtään. Siinä Bella Vittoria. Bella Vittoria. Ezio, onko se... Moro. Onko se Ezio niinku tota... Mikä? Mikä maalainen se on? Eikö se ole joku... Mitä se on niissä pelisarjoissa? Ei! Mä häviin tätä. Ah, tuot tekee tästä sellaista. Pystyykö tää hyppää? Tää epä. Katso ostaa. Ei peräs! Karva KO tuli sieltä. Mä häviin tän vielä. Hei. Mä miten tuli lisää niitä. Jekkuja. Mitä katto? Nyt ainakin me pelataan. Nyt me pelaillaan, eikö tässä jotain pitäisi tulla? Ai! Mene nyt! Mitä tosta? Oho, sieltä niin kova striikkiä tulee, ei tässä paljon sanomista. Ota nyt! KO! Tää ei osaa hyppää vissiin. Ei, tää on liian vaan. Mä oon kans kaikkia niinku nappeja kokeillut, tää ei mistään hyppää. Ei! Otetaanko me paras kolmesta vai pelkkä tää yks? No katso kuinka on tää kestää. No, tää on viimeinen. Tässä on niinku kolme näitä. Niinku näitä. Kato noin. Se on niinku yks sulle. Otetaan paras kolmesta. Joo, otta paras kolmesta. Se on paras. Saadaan vähän lisää matkoja. Ei mitä? Moneen tää on? Eiku niin se on. Se jompikin, joka saa kolme niinku knockouttia ekana. Se niin, mistä toi? Sulla se ainakin pystyy mennä kyykkyyn. Mikä nappi se on? Ei se oo mikään nappi, se on tatti. Miks mä kerroin se sulle? No, mun kuitenkin näyttää hyvältä tää peli, ettei nyt ei sen puoleen sinänsä. No, tätä hetsiä. Ai, nyt on kova. Excellent. Ei oo, tää oli ihan kamala. Mä vaan solmussa. Skippaa nyt, se ei me jätä kattoa sitä. Tästä se lähtee. Musta voi olla mitään täällä on muita tollasii niinku et... Et siellä joo kuva. Et niinku muista peleistä. Ainakin jossain Soul Caliburissa oli Yoda ja Darth Vader. Mut se ei oo tässä. Nightmare. Vold. Ei kukkari. Nightmare. Toi näyttää kivemmat toi ekaskin, niin meitsi ottaa se. Nyt tulee turpaa. Joo, otta sieltä taas. Mä en tykkää tästä paras kolmesta, kun mä häviin tän jo tässä. Taas random mappi. Mistä olla tässä on chanssi kuitenkin. Joo. Tää on kans tavallaan tällainen vaan hakkauspeli sinänsä. Joo, mut Nightmare on vitu OP. Neitsi Voldokin on kai jotenkin OP. Kaunis mies. No mulla ei mitään tavallaan ajoja, mikä... Mulla vaikka... Katsot siis toi range. Mene nyt siitä. Heti kun mä en saa yhtä iskua sisään, sä otat niin paljon lämää, ja sit kun sulla toi miekka on noin pitkä. Ei muuten oo huono, siis... Se on vaan hidas se Nightmare. Kato nyt sen iskuvoima, se lyö. Se toi tekee niinku lämää enemmän kuin... Lakisalle. Ei! Oi! Siika paljon mulle no niin, ei sen takia mä just koitin, että mä saisin viimeisen iskun siihen sisään. Tää huomio näyttää just sieltä tossa samumaalasta. Mä en pysty blokkaamaan noita sun
iskuin samaltaan, kun sä lokkaat mua. Sulla on niin toi... Sun tulee knockbackiin silti, se on sika. Mitä? Mitä tapahtuu? Kummaa tuo niin tuo kuilus tuo. Lentää sinne. Mä olin jotain kalaa tää mulle. Ei! Niin, kato! Sä näet yhdellä iskulla 3 kertaa sen mitä minä. No joo. Siis toi, no, ei tietenkin. No joo. Kyllä. Ei siinä muuta, mutta se tekee niin paljon damagea. Nyt näyttää vaan... Mitä tapahtuu? Se vaan jäi polvilleen sen. Se, joo, jos se on polvilla, niin mä en pysty pistää damaa ollenkaan. Niin, nyt mä löydän mitä taktiikkaa, että miltä tää tehdään niin lämmä. Huomaatko, kun niitä paljon vaatii damaa? Joo. Ei tunnu missään. Se on tavallaan, kun tuli niin paljon sitä striikkiä siinä, niin mulla ei ole chanssiä siinä niin pistää tuota lämää sulle. Mietin, kun sä saat yhden lyönnin sisällä, sattuu niin saatanasti. Tätä Nightmare vahvuus. Kato nyt, 3 hits. Ja sä oot silti tehnyt niinku kahdella lyönnin enemmän. Mä en mene tästä tänne. Jos toi on kyllä tuollainen niinku vähän kipeä askeleet. Pari liikaa ottaa. No kyllä tossa jotain muutakin on tol kaverin mennyt. Mitä se vetää noukka? Katsotaan, kun se lähtee steppuun. Tossa jos on ihan omissa luotuksissa toi kaveri kyllä. You win. Se on mun voitto. Joo, se on 2 sulle. Miten nää pisteet nyt menee tässä? Joo, se on... Kaikilla on 1 häviö tällä hetkellä. Se on seuraavaksi toi tulee mua vastaan. Se on näin, se on just näin. Mä voitin.